pojat. Nyt istuu. Yöt lähti baariin, niin Laslo joutui koiranvaariksi. Olisiko täällä herkkuja? Ai, autotallissa on kiivaa. Oi, rampulilla. Oh, rampulilla on toja. Odottaa nyt siinä. Odottaa. Voi, ruttu istuja. Ruttu istuu. Noni. Siinä on rutulle. Siinä on rampulle. Niin. Ai, ootte te sellasii sää. Vokeleita, saatana, että huu. Onnaa kivoja koiria. Kumpikin rampuli on niin märkä, kun on metsähalluja koko päivä. Niin, onko herkkua? Nyt täytyy lakasta tuo lattia. Laslo täällä muuten askartelee. Laslo askartelee, ihmiset. Taas kerran täällä Diresta tallissa. Ajattelin, että tässä on tuhkakupin. Tuhkakupin kun... Rikka Lapion. Pahvia ja roudarin teippiä ja tästä tulee helvetin hyvä. Oliko hyvää? Ottaisitteko lisää? Katsotaan myöhemmin. Nyt vartutaan vähän aikaa, laitetaan rokki taas soimaan täältä ja jatketaan touhua. Niin. Hyvä. Niin. Kato, rampo ei ole vielä syönyt. Ruttu veti varmaan yhdellä huikalla kaikki. Niin, niin kuin Lasloki. Niin, hyvä. Nyt täytyy lakasta noin paskat tästä pois ja... Tällästä täällä Diristatallissa tosta tehdään. Ei, täällä on syötävä. Tästä ollaan Rikkalapion taivainen tästä pahvista. Saadaan olla tosta tällä köykänen malli. Näin. Niin. Joo, täällä ollaan. Autotallissa vielä. Tää se kello. Nyt täytyy sijoittaa lattian, että tulee auto taas eteen. Tai päälle. Se on 7. Haha, Rampo sai herkkuja ja ruttukin on saanut. Näin. Toimiks tää Laslon askarteluvehje? Katsotaan, sanoi tohtori. Vittu, nyt tarvii kyllä 10 kättä taas. Paskattat pois. Niin. Kuttu ihmettelee. Mikä tää pahviloota on, saatana? Ai. Nyt se toimii. Täällä on 2 kättä tässä hommassa. Ai. Vittu kun ne heittää nää tupakantuppi tänne. Laslo siivoi, takukaan muu siivoi, perkeleikin. No, onks täällä jotain? Ei tulis roskaa, kun siivois saman tien niin sanotusti. Joo, tää toimii. Täällä ollaan tallissa. Vittu, mä oon lähdössä. En mitään ottanut. Tossa on pari kaljaa, jos joo siellä. Sitten lähdetään pötköttämään. Antaisko pojille vielä herkkua? Antaisko vielä herkkua? Missä se on? Kato, herras heti. Täällä olisi vielä vähän. Annetaan pojille vielä yhdet herkkupalat. Annetaan yhdet vielä ja sitten lasku. On kyllä sellaista herkkua pojille nyt tarjolla, että huh. Siinä on ruutu. Rampokin saa vähän vielä. Sä saatana veit äsken rutun. Rutun herkut veit. Niin, nyt riittää. Nyt riittää, pojat. Ja Laslo taas paskattaa. Mutta näihin tunnen. Niin, nyt loppu. Niin. Vettä tulee hyvää musaa tuolta. Nyt loppuu tää päivitys tähän. Ruttu on tässä. Kohta lähdetään sisätiloihin. Hyvää yötä kaikille.